No niin, heippa kaikki. Tänään mä päätin aloittaa mun kanavani askarteluvideolla. Mennään katsomaan, mitä tänään saadaan aikaan. No niin, eli tähän taiteiluun me tarvitaan paperia, lehtiä tai jotain, mistä saa jotain tekstiä tai jotain, kuvia, kyniä, tusseja, sakset, liima, viivotin ja tämmöstä kohkasta pahvia. Elikkä näillä sitten. No niin, eli ensin leikataan 2 samankokoista palaa. Suht saman värisiä. Vähän ehkä jotain kuviota saa olla. Tällaiset. Näin. Ja sitten tästä pahvista, tästä ohkoisesta pahvista, siitä leikataan kans samankokoiset palat, mitä nämä lappuset on. Sellaiset. Noin. Nyt mä leikkasin tän pahvin palan. Ja sitten otetaan liimapuikko. Ja liimataan nämä osat paikalleen. Ja ihan reilusti niin kun tätä liimaa, että se pysyy sitten kanssa. Noin, ja siis sitten niin päin, että tää vaaleampi puoli, tai no mulla on niinku vaalea puoli, niin että se tulee sitten niinku tähän etupuolelle. Ja sitten sen voi vaikka taittaa tälleen, niin kun, että se sit varmasti kiinnittyy. Noin. Ja. Takas. Mä laitan ton nyt tonne niinku täks puoleksi. Nyt mä liimaan tän toisen puolen. Toisen puolen tähän kiinni. Joo, sori tää ääni, tää vähän heiluu tää mun pöytä. No niin, sori toi pätkäs, mut siis niin liimataan tää ihan kunnolla tähän. Ja nyt taas tää vaaleampi puoli tähän päälle. Laitan tän kohdilleen. Näin. Näin. Nyt tää on niinku melkein valmis. Noin. Näin. Nyt mä annan sen hetken kuivua. Noin. Nyt tää on kuiva. Ja sitten sä tarvitset palan paperia, perusvalkosta. Ja sitten jonkun tekstikohdan tai jonkun tämmösen paperin, niin kuin sanomalehdestä. Sitten sä mittaat tähän paperille. Sä mittaat tän niin kuin alimmaisen. Voidaan vaikka kääntää näitä tälleen, että sit siitä kohtaa leikataan. Tai sit voi piirtää ne ääriviivat. Näin. Se näkyy suurin piirtein tossa, että mistä kohtaa pitää leikata. Noin, nyt mä leikkasin tän. Ja kuten huomaatte, tää on ihan samankokoinen kuin toi. Se ei nyt näy, mutta siis se on ihan samankokoinen kuin tää pohjapuoli. Sitten tätä ihan tosi vähän pienemmäksi, niin kuin ihan vähän näistä reunoista. Nyt mä voin vaikka näyttää, kun tätä leikataan. Elikkä ihan tämmönen pieni suiru riittää. Ja sit voi muutenkin tasoittaa näitä niinku reunoja, jos ovat mennyt vinoksi.
Mut siis, et ne on niinku, tää on niinku vähän pienempi. Ja sitten tähän, mä leikkaan tätä ihan vähän vielä kohta, mut sitten tähän piirretään näppäimistö. Niinku tietokoneen näppäimistö. Ja sitten se liimataan tähän näin. Ja mä käytän tässä piirtämisessä apuna viivotinta ja lyijykynää. Mutta jos tästä lyijykynästä tai jos tää tulee liian haaleeksi, niin sitten mä otan täältä tän mustan tussin. Noin, nyt mä tein tän valmiiksi. Ja joo, tässä kesti aika kauan kun mä tein tätä näin. Mut nyt mä liimaan ton tohon. Mä vähän leikkaan vielä tosta ylhäältä. Pikkusen. Noin. Näin. Ja sormi. Näin. Nyt mä liimasin, laitan tuohon liimaa. Ja nyt se laitetaan tähän. Näin. Noin. Nyt se on siinä. Elikkä tää on nyt niinku näppäimistä. Jos siitä jotenkin huomaa sitä. Ja niin. Mä unohdin tuossa alussa sanoa, että myös tarvitsee teippiä. Ihan mikä vaan teippi käy. Mulla on nyt tätä keltaista maalarin teippiä. Näin. Mä en käytä sitä vielä. Mut nyt mä leikkaan tästä niinku tän osan pois. Mä niinku käytän sen. No niin. Elikkä näin. Nytten mä otan siis tätä maalarin teippiä pienen. Tällaisen. Suurin piirtein tämmösen. Sitten laitetaan se silleen, että se liimapuoli on niinku tuolla ulkona. Ja käännetään se näin, niinku, että siitä tulee nyt niinku kaksipuolinen teippi. Sitten laitetaan se tänne taakse. Tänne. Näin tuohon keskelle. Ihan mihin kohtaan vaan. Ja sitten laitetaan se tähän. Ja siis siksi tälleen, tai niinku mä teen ainakin tälleen, että tätä pystyisi niinku vaihtaa tätä taustaa tai tätä. Niinku, et ei surffaile vaan täällä samalla nettisivulla. Ja sen voi toki laittaa ihan eri, niinku, myös erilaiseksi. Näin. Joten taisi nyt valmis. No niin, kiitos että katsoit mun videon. Ja muista tilata ja tykätä mun videoista. Ja niin, me nähdään seuraavassa jaksossa.